Ström tekee virheen, kaataa ja kolmanneksi Jussi siirtyy kärkeen. Tosiaan Petri siinä heti tuplan jälkeen kaatosi ja nyt tosiaan Jussi kärjessä, katsotaan sitten. Sieltä tulee Henri, tulee toisena Petri nousee siihen kolmanneksi, Viljami neljäntenä, Pekka Koivulan viidentenä, Miika Kalonen kuudentena, Matti Eskelä seitsemäs, Mika Anttari kahdeksas, Mikko Vuokari yhdeksäs ja Tommi Torrekkainen kymmenentenä. Näin Jussi johkaissa tullaan, Henri seuraa, sitten on Petri aivan kiinni ja sisältä nätisti jo itse tuttuu. Näin siellä tosiaan Jussi kärjessä, Petri lähtee ottaa kiinni, mutta Henri seuraa kolmantena, laitetaan tuolla takasuoralle. Nyt kolme kärkiössä erottuu siinä, Viljami vielä neljäntenä. Pekka siinä näyttäisi olevan viidentänä kyllä, Pekka Toivola. Riku Tolainen, Matti Eskelinen siellä ihan 267. Näin tullaan taas takasuoraan siellä ennen Jussi johtaisi, mutta Petri lähtee haastamaan. Ei, ja siinä Petri melkein kaataa siinä ja putken päälle tipputaan neljänneksi. Henri nousee toiseksi, Viljami kolmantena ja tosiaan Petri Ström tippuu neljänneksi. Pekka Toivola siinä nyt viidentenä. Matti Eskelinen Riku Tolainen siinä se 16 paikalla. Mutta kärki tulee täältä linjalle, Jussi johtaessa. Henri siinä toisena, Viljami kolmantena ja Petri neljäntenä. Siinä kolme koplaa, Jussi pikkasen erossa. Nyt siinä tekee pojat siinä virheitä ja sieltä Petri hyppää ohi kolmanneksi. Jussilla nyt kohtuullisen turvallinen johto. Siinä Henri ja Petri ottaa nyt yhteen, kun Viljami ja siihen neljänneksi. Nyt siellä sitten Henri joutuu takaa, Petri ja Viljami ja Pekka menee ohi. Siellä Jussi ilmeisesti kaataa, mutta on vielä suoran mittaan edellä. Petri kuitenkin lähtee hakemaan kiinni kuitenkin. Viljami siinä nyt kolmantena, Pekka neljäntenä ja Henri viidentenä. 2.50 ajettu. Tommi Torikka kuudentena, Matti Eskelinen seitsemän, Riku Tolainen kahdeksanta, Mika Anttari yhdeksäntä ja Mikko Oseeri kymmenentenä. Edelleen siellä Jussi johtaisi sekuntia, oli Petri perässä. Sitten katsotaan, siellä on Viljami, on jäänyt reilu 2 sekuntia, nyt siinä on kolmantena Pekka Toivola ja Henri Salmeen siinä sekunnin sisällä toisistaan. Nyt siinä on auto siinä ennen kallitustuplaa jumissa. Näin siellä kärki tulee välisuoralle, lähtee taittaa siellä takasuoralle. Katsotaan, sieltä tulee edelleen Jussi johtaessa, Henri tulee, niin Petri tulee vielä perässä. Viljami siinä pari sekuntia nyt kolmantena perässä. Pekka ja Henri taistelee siinä nelossijasta. Katsotaan tuolla taas takasuoralle, mikä on tilanne Petri ja mennyt ohitte, mutta osuu seinä, Jussi pääsee takaisin kantaan. Haastaa siinä edelleen Petriä kärkisijasta. Viljami jo reilu 3 sekuntia nyt perässä. Pekka Koivula neljäntenä. Henri Salmeen viidentenä. Tommi Torikka siinä ihan Henrin perässä nyt. Kun 4.30 ajettu. Jussi edelleen haastaa siellä Petriä. Siinä nyt 30 euroa puolella miehillä. Tuolla takasuoralle näin siellä nyt Petri kaataa. Jussi pääsee nyt. Siinä Viljami jopa rupeaa haastaa vielä Petriä vielä, kun muutama sekunti.
Viimeinen kierros tosiaan menossa. Näin on 5 minuuttia täynnä. Viljami siellä yrittää vielä saada Petriä kiinni. Jussi kaataa sinne ennen takasuoraan. Petri pääsee vielä ohitte. Viljami kolmantena siinä. Nyt on kaikki 3 samassa ripussa. Jussi kaataa siihen. Pääsee kuitenkin jatkamaan siinä. Viljami odotti nätisti takana. Joo, Petri odotti sitten